What up? Tervetuloa uuden videon pariin, se on Mauton. Ja tänään meillä on käsittelyssä taas yksi sarjamurhaaja. Tää oli poliisi, joka paljastuikin sarjamurhaajaksi. No, mä kerron teille, miten tää jäbä jäi kiinni. Tää kaveri jäi kiinni vast oliks se 40 vuoden jälkeen, joten aika pitkä rikoshistoria. Mutta, sori tauosta, me itse ollut tässä joku kuukauden nyt silleen, että mä en oo julkaissu mitään videoita. Mä oon pitänyt skidi breikkiä, välillä pitää taukoa. Ja mulla oli synttärit 28. joulukuuta, eli tos, mitä, viikon alussa. Niin sovitaan vaikka, että sellainen myöhäinen synttäritoivotus on like. Jos sä heität like tähän videoon, niin se on yhtä kuin synttäritoivotus. Ja tosiaan tälle videolle haluttiin punaiset ledit, joten mulla on punaiset ledit tuolla päällä. Musta tuntuu, että se on aika paljon siitä, että kun oli joulu, niin jengi halusi joulufiilistä, mutta mä en tehnyt sit jouluun yhtään videoa. Sä varmaan tiedät jo, miten tää homma toimii. Elikkä mitkä ledit sä haluut? Tässä on näitä värivaihtoehtoja, elikkä tällaisia. Ja kommentoi se ledi väri tähän alle, tähän kommentteihin, minkä sä haluut tän videon taustalle, ja muista tykkää niistä kommenteista, minkä värin sä haluut. Eli jos joku on kommentoinut vaikka purppura, niin sit tykkää siitä kommentista. Nyt mennään videon aiheeseen. Tänään meillä on käsittelyssä pahamaineinen Golden State Killer Joseph DeAngelo. Joseph on yksi tunnetuimmista sarjamurhaajista. Ja mikä Josephin erottaa näistä kaikista sarjamurhaajista, niin kuin muista sarjamurhaajista, on se, että hän oli entinen poliisi. Ja hän työskenteli poliisina näiden rikosten tekoaikana. Eli se teki niitä rikoksia samaan aikaan, kun se oli poliisi. No, tää entinen poliisi jäi kiinni 13 murhasta, 50 raiskauksesta ja yli 120 murrosta vuonna 2018, eli vasta 2 vuotta sitten. Mennään vähän syvemmin tätä tyypin elämää ja mä kerron vähän tästä tyypistä ja mitä kaikkea se on niinku tehnyt. Joseph DeAngelo on syntynyt vuonna 1945 Jenkeissä, mut asu lapsuutensa Saksassa. Hänen isä oli töissä armeijassa, joten heidät oli yhdessä sisarustensa kanssa sijoitettu Länsi-Saksaan. Josephil oli aika rankka lapsuus, ja se joutui jo pienenä poikana todistamaan, kun 2 aseistettua sotilasta raiskasi heidän 7-vuotiaan siskonsa. Hänen sisarukset on myöhemmin kertonut myös, että heidän isä käytti omia lapsiaan, eli Josephia ja hänen siskojaan, seksuaalisesti hyväkseen. Joseph ja hänen perhe muutti takaisin Yhdysvaltoihin Josephin ollessa noin 14-vuotias. Ja Joseph pärjäs koulussa todella hyvin, jopa niin hyvin, että hänelle kirjoitettiin stipendi akateemisesta osaamisestaan. Vaikka Josephin koulukäynti oli hyvää, niin hän osallistui myös useisiin murtoihin ja eläinten kidutuksiin hänen ollessa vasta teini-ikäinen. Vuodesta 1968 vuoteen 1971 hän opiskeli poliisiksi ja valmistui myös rikosoikeuden kandidaatiksi. Vuonna 1973 hän muutti Exeterin noin 5000 asukkaan kaupunkiin Kaliforniassa. Hän toimi poliisina paikallisessa murtoyksikössä vuosina 1973 ja 1979, eli noin 6 vuoden ajan. Ja tässä ajassa Joseph oppi kaiken siitä, miten poliisit tutkii murtoja. Elikkä Joseph ties kaikki oikeastaan, mitä sen pitää tehdä, jotta se ei jää kiinni, jos se tekee näitä murtoja itse. Sitten vuonna 1979 Joseph jäi kiinni varkaudesta ja hän sai siitä 6 kuukauden vankilatuomion ja tämän lisäksi hänet potkittiin ulos paikallisista poliisivoimista. No, Joseph tästä katkeroitui ja hän oli hyvin katkera tästä lähtien poliiseille. Hän jopa soitti paikalliselle poliisipäällikölle useita kertoja ja uhkasi tappaa hänet. Palataan vielä vuoteen 1973. Joseph avioitui vaimonsa kanssa ja he saivat 3 lasta. Vaimo haki avioeroa Josephin rikosten paljastuttua ja avioero astui voimaan vuonna 2019, eli viime vuonna. Tai no itse asiassa nyt on 2021, niin
periaatteessa 2 vuotta sitten. Joseph alkoi tehtailemaan ammattimaisia murtoja vuonna 1973, eli silloin kun se liittyi siihen poliisin murtoyksikköön ja muutti sinne Exeterin kaupunkiin. Ja vuonna 1975 hän syyllistyi ensimmäiseen murhaansa. Joseph murtautui uhrinsa Claude Snellingin kotiin stalkattuaan häntä viikkojen ajan. Hänen murtaessaan takaoven Claude kohtasi hänet asuntonsa käytävällä. Joseph veti aseen esiin ja ampui Claudea usean kerran ja Claude kuoli tänne omaan asuntoonsa. Tän murhan jälkeen naapurustoon rupesi vartioimaan 2 poliisia. Eli ne kierteli siellä ja vahti, ettei niinku tapahdu mitään laitonta. Tää ei tietenkään Josephia hidastanut, vaan hän jatkoi murtojaan samalla alueella. Muutama viikko tän murron ja murhan jälkeen Joseph oli murtautumassa toiseen taloon tällä samalla asuinalueella ja poliisi pääsi yllättämään hänet osoittamalla häntä aseella, mutta Joseph pääsi karkaamaan heittäessään taskulamppunsa poliisia kohti. Joseph jätti jälkeensä jotain, omaa DNAansa tästä taskulampusta sekä omat sormenjälkensä. Nämä sormenjäljet saatiin sitten yhdistettyä aikaisempiin murtoihin ja siihen murhaan, mutta ei ollut ketään ihmistä, kehen nämä DNA-todisteet yhdistää, joten poliisit veti niin sanotusti vesiperän. Joseph tässä vaiheessa pelkäsi kiinni jäämistä niin paljon, että hän päätti muuttaa ja hän muutti toiseen kaupunkiin nimeltään Sacramento. Sacramentossa hänen murrot muuttu raiskauksiksi. Hänen tapansa oli etsiä nuoria yksin asuvia naisia mieluiten yksikerroksisissa asunnoissa ja avoimilla alueilla, jotta hänen olisi helppo paeta näiden rikosten tekemisten jälkeen. Hänet nähtiin myös useampaan kertaan lymyilemässä yöaikaan siellä puskissa ja silleen muutenkin tosi hämysenä. Ihmiset jopa lähti hänen perään, mutta kukaan ei saanut häntä kiinni. Hän vainosi uhrejaan jopa kuukausia, jotta oppisi näiden päivittäiset rutiinit, että mihin aikaa ne käy vaikka lenkittämässä koiraa, mihin aikaan ne lähtee töihin, mihin aikaan ne vie roskat. Ihan siis tollaista niinku, wow, mitä meininki. Hänen hyökkäykset muuttu sit entistäkin raaemmiksi hänen alkaessaan vainota pariskuntia. Hän rupes etsiä pariskuntia, murtautui heidän koteihinsa, herätti heidät taskulampulla ja uhkas käsiaseella. Näillä pariskunnille ei ollut mitään mahdollisuutta tehdä enää mitään tässä vaiheessa. Tän jälkeen pariskunta vietiin olohuoneeseen, jossa nainen aseella uhattuna sitoi miehen jalat ja kädet kiinni ja laittoi hänen selkänsä päälle kasan lautasia. Miksi? No, sen takia jos tää mies pyörii tai yrittää päästä irti, ne lautaset kaatuu, osuu lattiaan ja silloin tää Joseph tietää, että noni, nyt siellä tapahtuu jotain ja se menee kattoo. Ja Joseph uhkasi tappaa pariskunnan, jos hän kuulee yhdenkin lautasen rikkoutuvan. Tän jälkeen hän vei pariskunnan naisen takaisin makuuhuoneeseen ja raiskasi häntä usean tunnin ajan aseella uhaten. Hän myös varasti asunnosta yleensä jotain pariskunnan henkilökohtaisia tavaroita, esimerkiksi koruja, aseita, rahaa ja astioita. Näitä hirvittäviä iskuja hän teki noin 15-20 kappaletta Sacramentossa. Hän ehti syyllistyä vielä yhden pariskunnan murhaan vuonna 1978. Tää kyseinen pariskunta oli ulkoiluttamassa koiraansa tällä alueella, jossa Joseph oli tehnyt näitä iskuja ihmisten koteihin. Joseph ilmestyi pimeydestä pariskunnan eteen ja yritti raiskata naista aseella uhaten. Pariskunta kuitenkin pääsi pakenemaan juosten, mutta Joseph juoksi heidät kiinni ja tappoi molemmat ampumalla. Poliisien päästessä hänen jäljilleen hän muutti taas, tällä kertaa Etelä-Kaliforniaan. Hän jatkoi iskujaan Etelä-Kaliforniassa pariskuntien koteihin. Tällä kertaa ne taas meni raaemmaksi. Hän raiskauksen lisäksi murhasi molemmat uhrinsa. Ainoat, jotka selvisi Josephin iskusta, oli ensimmäinen pariskunta, jolle Joseph yritti tehdä tämän iskun Etelä-Kaliforniassa. He sai hälytettyä apua naapurista. Heidän naapurissa asui entinen FBI-agentti, joka epäili heti, että siellä tapahtuu jotain, kun hän kuuli vähän ääniä. No, tämä entinen FBI-agentti melkein sai Josephin kiinni. Jokaisen iskun jälkeen Joseph kuitenkin pääsi pakenemaan paikalta, eikä häntä saatu kiinni. Vuosina 1979-1986 hän syyllistyi Etelä-Kaliforniassa 10 murhaan ja 5 raiskaukseen. Hän soitti useasti ennen tai jälkeen rikostensa paikalliselle poliisille ja kehuskeli olevansa tunnettu East Area Rapist, eikä hän tule koskaan jäämään kiinni.
Yleensä nämä puhelut loppu Josephin nauruun ja luurin kiinni paiskaamiseen. Tosiaan tällä kaverilla oli monta nimeä, josta hänet tunnettiin. Ja nämä tunnetuimmat niistä oli Original Night Stalker, East Area Rapist ja Golden State Killer. Vuonna 1986 nämä poliisit ei vieläkään osannut yhdistää eri puolilla Kaliforniaa tapahtuneita rikoksia, eli raiskauksia, murhia ja murtoja toisiinsa, vaan ne ajatteli, että kyseessä on eri henkilöitä. Että tää ei voi olla tää sama tyyppi, joka nämä rikokset tekee. Vaikka oikeesti kaikkien näiden rikosten takana oli Joseph DeAngelo. Vasta vuosia myöhemmin tapaukset saatiin yhdistettyä toisiinsa DNA-testeillä. Ja vasta vuonna 2001, eli 15 vuotta noitten rikosten jälkeen, kaikki hänen tekemät murhat saatiin yhdistettyä toisiinsa, ja yhteensä murhia laskettiin olevan 13 kappaletta, mahdollisesti vieläkin enemmän. Seuraavat 15 vuotta oli aika hiljaiseloa tämän tapauksen johdosta, mutta sitten kun teknologia parantui, DNA-testit parantui, niin vuonna 2016 FBI antoi julkisuuteen lisää tietoa murhaajasta ja lupasi myös $50,000 palkkion hänen kiinnisaajalle. Niin kuin mä sanoin, teknologia oli kehittynyt huimasti vuodesta 1986, joten FBI alkoi vertailemaan murhapaikoilta löytynyttä DNAta USA:n asukkaisiin. He saivat osumia DeAngelon kaukaisista sukulaisista ja tämän avulla he pystyivät muodostamaan yhteensä 25 eri sukupuuta ja noin 1000 epäiltyä. He alkoivat tutkimaan vanhoja todistajan lausuntoja ja arvioivat tämän murhaajan tämänhetkiseksi iäksi noin 70-75 vuotta. Kuukausien tutkimisen ja epäiltyjen kuulustelujen jälkeen he saivat napattua DeAngelon, joka DNA-testien jälkeen osoittautui syylliseksi kaikkiin edellä mainittuihin rikoksiin, eli kaikkiin, mitä mä oon tässä videolla nyt niin kuin sanonut. Näihin kuului 13 murhaa, 50 raiskausta ja yli 120 murtoa. Vuonna 2018 hän kertoi poliiseille, että hänen päänsisällä asui Jerry-niminen mies, joka pakotti hänet tekemään kaikki nämä kauheat rikokset. Häntä ei voitu syyttää raiskauksista eikä murroista, koska syyteaika näille rikoksille oli jo vanhentunut. Mutta murha ei vanhene koskaan. Joten hän sai syytteen 13 murhasta ja syyttäjä vaati hänelle kuolemantuomiota. Se kuitenkin tiputettiin pöydältä hänen tunnustaessaan nämä kaikki 13 murhaa. Elokuussa vuonna 2020, eli noin 5 kuukautta sitten, 74-vuotias entinen poliisi tuomittiin 12 peräkkäiseen elinkautiseen vankeusrangaistukseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen. Joten tämä kaveri istuu koko loppuelämänsä linnassa. Poliisit jahtas Josephia yli 40 vuotta ennen kuin hänet tuomittiin. Kiitos kaikille, jotka oli messissä. Muista tilata meikäläisen kanava. Droppaa tohon alle joku tyyppi, mielenkiintoinen tyyppi, kenestä sä haluisit, että mä teen videon. Nähdään taas ensi videon parissa. Se oli Mauton. Peace out.